David Berson opetussarjan toinen osa aiheesta Miten yhdistämme Paavalin ja Jaakobin niin, että ne ovat harmoniassa keskenään. Luettu ja käännetty suomeksi Valkeudenlapsi-kanavalle Scroll Publishing Companyn luvalla. Suomennoksessa käytetty Raamattu kansalle käännöstä. Edellisiltana keskustelimme Herran Jeesuksen käyttämästä illustraatiosta, eli siitä, kuinka me kristityt olemme oksia hänen viinipuussaan. Ja puhuimme siitä, kuinka hän kertoo meille tämän kuvituskuvan kautta, että loppujen lopuksi pelastuaksemme meillä täytyy olla kuuliainen usko rakkaussuhde häneen. Me emme voi sanoa, että rakastamme häntä, mutta emme ole kuuliaisia hänelle, koska hän nimenomaan sanoo, että jos rakastamme häntä, me pidämme hänen käskynsä. Puhuimme myös, että Raamatussa esiintyvä sana uskoa on kreikaksi hyvin läheistä sukua sanalle totella. Voisi ajatella, että ne kaksi sanaa menevät kutakuinkin käsi kädessä. Siirrytään tänään Jeesuksesta eteenpäin, hänen opetuslapsiinsa. Kysynpä ensin kysymyksen. Ketkä kolme olivat pääasialliset johtajat seurakunnassa, kun se aluksi perustettiin, alkaen helluntaipäivästä ja muutama vuosi sen jälkeen? Luulen, että olemme kaikki samaa mieltä, kun sanomme, että ne kolme olivat Pietari, Johannes sekä Jaakob, joka oli Herran velipuoli. Joillakin ihmisillä on käsitys, ja itse asiassa myös minä monen muun mukana, olin siinä ymmärryksessä kasvaessani, että 12 apostolia eivät oikeastaan koskaan ymmärtäneet Jeesuksen opetuksia, vaan pohjimmiltaan heillä niin sanotusti kiekko poltteli lavassa, joten Jeesuksen täytyi tuoda sisään Paavali, joka sitten sai kaiken oikein. Tätä väärinkäsitystä vahvistaa se tosiasia, että apostolien tekojen kirjan kirjoitti Paavalin matkakumppani Luukas. Meillä on tapana ajatella sitä kirkon historiana sen olemassaolon 10 tai 20 ensimmäisen vuoden aikana, mutta se ei ole ollenkaan sitä, mitä sen on tarkoitus olla. Se on historiakirja siitä, miten Jumala tavoitti pakanat. Se on kirjan ensisijainen tarkoitus. Lukuun ottamatta muutamia ensimmäisiä lukuja, jotka kyllä käsittelevät Pietaria ja Johannesta sekä Jerusalemissa olevia apostoleja. Se on lähinnä kirja Paavalin matkoista, koska Luukas oli se, joka matkusti Paavalin kanssa. Hän ei matkustanut Pietarin tai Tuomaksen tai joidenkin muiden kanssa. Lisäksi Paavali jätti meille enemmän kirjeitä kuin kaikki muut 12 apostolia yhteenlaskettuna. 12 joukkoon lasken Mattiaksen. Mutta asian totuus on, että Jeesus valitsi apostolinsa hyvin tarkasti. Jokainen heistä, paitsi Juudas, suorittivat uskollisesti tehtävänsä, joka oli tehdä opetuslapsia kaikista kansoista. He kaikki menivät ja saarnasivat evankeliumia. He kaikki perustivat seurakuntia ympäri antiikin aikaista maailmaa, ja kaikki kuolivat marttyyreina, kaikki paitsi apostoli Johannes, joka kärsi uskollisena palvelijana, ja hänet tuomittiin Patmoksen saaren kaivoksiin. Jos haluat lukea lisää siitä, mitä 12 apostolia todella tekivät, suosittelen teille Eusebiuksen kirkkohistoria-kirjaa ja myös kirjaa nimeltä The Search for the 12 Apostles. Molempia tarjoaa Scroll Publishing. Ilmestyskirja 21.14 kertoo, että kaupungin muurissa oli 12 perustusta ja niissä Karitsan 12 apostolin nimet. Herra Jeesus rakensi seurakuntansa apostoliensa kautta. Heillä ei kiekko poltellut lavassa ollenkaan. Joten mennäänpä nyt ensin Pietarin todistukseen. Pietari on varmasti se, joka oli heistä merkittävin. Hän oli se, joka otti johdon helluntaipäivänä. Se Pietari, jolla oli tuolloin Pyhän Hengen täyteys itsessään. Hän oli ensimmäinen, joka antoi hyvin selkeän vastauksen siihen, miten pääsemme tuohon viinipuuhun, josta Jeesus puhui. Apostolien teot 2, jakeesta 36, jakeeseen 38, Pietari sanoo, varmasti tietäköön siis koko Israelin huone, että Jumala on tehnyt hänet Herraksi ja Kristukseksi, tämän Jeesuksen, jonka te ristiinnaulitsette.
Tämän kuullessaan he saivat piston sydämeensä, ja he sanoivat Pietarille ja muille apostoleille, miehet, veljet, mitä meidän pitää tehdä? Pietari vastasi, kääntykää ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Joten se on uskon, parannuksen teon ja sydämen muutoksen sekä uskomien kasteen kautta. Tämä on se käytännön tapa päästä Jeesuksen Kristuksen viinipuuhun. Jälleen apostolien teot 10:34-35. Tästä Pietari sanoo, Pietari alkoi puhua ja sanoi, nyt minä todella käsitän, ettei Jumala katso henkilöön, vaan että jokaisessa kansassa se, joka pelkää häntä ja tekee sitä, mikä on oikein, on hänelle mieleinen. Ei oikein tanssi valssia Martti Lutherin evankeliumin kanssa, että vain usko tai että sinulla vain on uskoa. Mutta Pietari sanoi, ei, on syytä pelätä häntä. Jeesus ei ole joulupukki, vaan hän on meidän Herramme, ja hän haluaa nähdä meidän tekevän vanhurskautta. On myös mielenkiintoista huomata, että se oli Pietari, eikä Paavali, jota Herra Jeesus käytti avaamaan pelastuksen oven pakanoille. Ja nyt vain muutama jae sen jälkeen, kun luimme juuri jakeesta 34-35. Mielenkiintoisella tavalla Pietari sanoo tämän jakeessa 43. Hänestä kaikki profeetat todistavat, että jokainen, joka uskoo häneen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Ja nyt vain hetki aiemmin hän sanoi jokaisen, joka pelkää häntä ja toimii vanhurskaasti. Nyt hän sanoi jokaisen, joka uskoo häneen. Kreikan kielessä sanat kuuliaisuus ja usko ovat hyvin läheistä sukua toisilleen. Siksi Pietarin sanoissa ei ole ristiriitaa, vaikka hetki aiemmin hän sanoi, että ne, jotka harjoittavat vanhurskautta, ja hetki myöhemmin ne, jotka uskovat. Koska usko tarkoittaa, että aiot tehdä mitä tahansa, mitä tuo henkilö sanoo, johon uskot. Mennäänpä ensimmäiseen Pietarin kirjeeseen. Ensimmäinen Pietarin kirje, luku 1, jakeesta 13, jakeeseen 17. Pietari kirjoittaa. Vyöttäkää siis mielenne ja olkaa raittiita. Pankaa täysi toivonne siihen armoon, joka teille annetaan Jeesuksen Kristuksen ilmestymisessä. Olen varma, että tuo on yksi syistä, miksi Luther hyväksyi ensimmäisen Pietarin, koska juuri siinä se on, ensimmäisessä luvussa Pietari puhuu armosta. Pysähdytäänpä kuitenkin hetkeksi ja keskustellaan sanasta armo. Suurimmalle osalle meistä kristityistä tunnemme sen vain teologisena sanana, ja Martti Luther on ensisijaisesti vastuussa siitä. Kun Pietari, Paavali ja muut opetuslapset käyttivät sanaa, se oli yksinkertaisesti aivan tavallinen arjen sana. Suurin osa ensimmäisen vuosisadan kristityistä oli lukutaidottomia. Paavali ei kirjoittanut heille korkean tason kreikan kielellä erittäin teknisin termein, kuin ei myöskään Pietari, joka oli entinen kalastaja. He käyttivät jokapäiväistä kieltä, jotta aivan tavalliset ihmiset ymmärtäisivät. Kreikan sana armolle on yksinkertaisesti charis, joka tarkoittaa suosiota, rakastavaa ystävällisyyttä, hyvää tahtoa tai ansiotonta ystävällisyyttä. Se oli siis melko tavallinen sana. Olemme pelastuneet armon kautta, koska olemme pelastuneet Jumalan ystävällisyyden vuoksi, jota emme ansaitse. Se on Jumalan palvelus meille. Hän suosii meitä ja hän osoittaa hyvän tahtoisuutensa meitä kohtaan. Charisin kreikkalaisessa merkityksessä ei ole mitään, joka erottaisi sen kuuliaisuudesta tai tekisi siitä ristiriitaisen sen kanssa. Jumalalla on vapaus ulottaa charis kenelle tahansa, jolle hän haluaa. Ja loppujen lopuksi hän päättää laajentaa charisinsa, armonsa, niihin, jotka pysyvät Kristuksen viiniköynnöksessä uskollisessa kuuliaisuudessa. Viinipuuhun pääseminen ei välttämättä vaadi kuuliaisuutta. Se vaatii uskoa ja parannusta.
Meistä tulee oksia tässä viinipuussa armon kautta. Mutta jälleen kerran, Jumala ei anna tätä alkuperäistä armoaan kelle tahansa, vaan vain niille, joilla on uskoa ja jotka tekevät parannuksen. Toisaalta armo tai charis on oikeassa suhteessa palkkion nähden. Jos ansaitset jotain, et tarvitse armoa. Sinulla on oikeus palkkaasi. Se ei ole lahja, mutta pelastus on aina lahja. Emme voi koskaan ansaita sitä. Jatketaan tässä, mitä Pietari sanoo. Olkaa niin kuin kuuliaiset lapset, älkääkä mukautuko niiden himojen mukaan, joissa te ennen tietämättömyytenne aikana elitte. Tulkaa sen sijaan kaikessa vaelluksessanne pyhiksi, niin kuin teidän kutsujannekin on pyhä. Onhan kirjoitettu, olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Jos te siis isänänne huudatte avuksi häntä, joka henkilöön katsomatta tuomitsee jokaisen, miten? Hänen tekojensa mukaan, niin vaeltakaa Jumalan pelossa tämä muukalaisuutenne aika. Sopiiko tämä jälleen Lutherin malliin, vai sopiiko se Herra Jeesuksen malliin pelastuksesta? Herra sanoi, että meidän on pysyttävä tässä viinipuussa. Siihen liittyy kuuliaisuus. Tuloksena tulee olemaan tekoja, joita joku voi tarkastella. Ei tekoja, joilla yritetään ansaita ansioita, vaan tottelevaisuuden uskon tekoja. Jälleen 1. Pietari 4, 17-19. Aika on tuomion alkaa Jumalan huoneesta. Mutta jos se alkaa meistä, mikä onkaan niiden loppu, jotka eivät tottele Jumalan evankeliumia? Jos vanhurskas vaivoin pelastuu, mihin joutuukaan jumalaton ja syntinen? Kenen evankeliumiin tämä taas sopii? Jeesuksen evankeliumi vai Martti Lutherin evankeliumi? Mennään toiseen Pietarin kirjeeseen, jossa hän kirjoittaa toisessa luvussa 20. jakeesta eteenpäin. Jos he ovatkin päässeet maailman saastutuksia pakoon, tullessaan tuntemaan meidän Herramme ja Vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen, mutta sotkeutuvat niihin uudestaan ja tulevat voitetuiksi, heidän tilansa on lopussa pahempi kuin alussa. Heille olisi ollut parempi, etteivät olisi tulleet tuntemaan vanhurskauden tietä, kuin että he opittuaan sen tuntemaan kääntyvät pois heille annetusta pyhästä käskystä. Toinen Pietarihan oli yksi kirjoista, jotka Luther yritti työntää takakaappiin, sanoen, että meidän tulee lukea vain 1. Pietaria, eikä 2. Pietaria. Ja me voimme kyllä eksyä. Me voimme palata siihen mutaan, jossa aiemmin ryvimme. Ja jos teemme niin, loppumme tulee olemaan huonompi kuin mitä se olisi, jos emme olisi koskaan tunteneet Kristusta. Ja nyt sehän sopii juuri siihen, mitä Jeesus sanoi tästä viinipuussa olemisesta. Että jos emme tuota hedelmää, meidät leikataan ja kuivuneena oksana heitetään tuleen. Jälleen kehoitan, että lukisitte kokonaisuudessaan molemmat Pietarin kirjeet. 3. CD:llä on lisäksi Raamatun kohtia koottuna niistä, joita ajanpuutteen vuoksi emme voi lukea nyt. Siirrytään nyt apostoli Johannekseen, häneen, joka oli niin läheinen Jeesuksen Kristuksen kanssa. Evankeliumissa Johanneksen mukaan luvussa 1, jakeet 16 ja 17 luemme: hänen täyteydestään me kaikki olemme saaneet osamme ja armoa armon lisäksi, sillä laki on annettu Mooseksen kautta, armo ja totuus ovat tulleet Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja siis armo ei ole millään tavalla ristiriidassa Jeesuksen vertaukseen siitä, että olemme oksat hänen viinipuussaan. Kuten kävimme aiemmin läpi, pääsemme viinipuuhun armosta ja pysymme viinipuussa armosta. Ja lopulta, jos pysymme siinä vielä loppuun asti uskollisesti, saamme Jumalan lopullisen armon sen lopputulemana. Emme saa sitä ansiosta,
sitä missään vaiheessa tai ansaitse sitä täysin. Mutta missään paikassa Raamattu ei aseta armon ja kuuliaisuuden Kristukseen välille vastakkainasettelua. Se on aina armo verrattuna Mooseksen laki, kuten Johannes sanoo tässä. Ja jos nyt siirrymme Johanneksen kirjeisiin, niin ne kuulostavat oikeastaan toisinnolta siitä, mitä Herra sanoi viimeisellä ateriallaan. Esimerkkinä tämä 1. Johannes, luku 2, 3-5 jakeet. Hän kirjoittaa, siitä me tiedämme tuntevamme hänet, että pidämme hänen käskynsä. Joka sanoo tuntevansa hänet, mutta ei pidä hänen käskyjään, on valehtelija eikä totuus ole hänessä. Mutta joka noudattaa hänen sanansa, hänessä Jumalan rakkaus on todella tullut täydelliseksi. Tästä me tiedämme olevamme hänessä. Eli miten tiedämme olevamme hänen viinipuussaan? Se on, jos pidämme hänen käskynsä. Jos jätämme huomiotta hänen käskynsä, me huijaamme itseämme, jos luulemme pysyvämme Jeesuksen Kristuksen viinipuussa. Ja täytyy sanoa, että olen yllättynyt siitä, että Martin Luther antoi hänen hyväksyntänsä ensimmäiselle Johanneksen kirjeelle. Mutta syy lienee se, että siinä on paljon proof-tekstejä eli todistetekstejä, joita voi sieltä eristää, lause sieltä ja lause täältä. Mutta kun luet sen kokonaan, se on todellinen vahvistus sille, että pelastus on uskonkuulijainen rakkaussuhde Jeesukseen Kristukseen. Jatketaan. 1. Johannes 3:10. Tästä käy ilmi, ketkä ovat Jumalan lapsia ja ketkä paholaisen lapsia. Se, joka ei noudata vanhurskautta, ei ole Jumalasta, ei myöskään se, joka ei rakasta veljiään. Jälleen 1. Johannes luku 5, 1-4. Jokainen, joka uskoo, että Jeesus on Kristus, on syntynyt Jumalasta, ja jokainen, joka rakastaa sitä, joka on synnyttänyt, rakastaa myös sitä, joka hänestä on syntynyt. Ja nyt Martin Luther haluaisi pysähtyä juuri tähän. Jokainen, joka uskoo, että Jeesus on Jumalasta, on itse syntynyt Jumalasta. Halleluja! Mutta Johannes jatkaa. Siitä me tiedämme rakastavamme Jumalan lapsia, että rakastamme Jumalaa ja noudatamme hänen käskyjään. Rakkaus Jumalaan on sitä, että pidämme hänen käskynsä, eivätkä hänen käskynsä ole raskaat. Kun Jumalan armo virtaa suonissamme ja vallitsee sielussamme, havaitsemme, että Jeesuksen Kristuksen ies on helppo. Se on kevyt, vaikka se vaatii ihmisuhreja ja samalla tappaa lihamme. Toisessa Johanneksen kirjeessä, jakeessa 6, hän sanoo, rakkaus on sitä, että vaellamme hänen käskyensä mukaan. Ja jälleen, rohkaise sinua kuulija lukemaan kaikki Johanneksen 3 kirjettä kokonaan. Tämä johdattaa meidät aikansa seurakunnan 3. johtajan luo, eli siirtykäämme Jaakobiin, Jeesuksen velipuoleen. Tulemmeko huomaamaan, että hän kirjoittaa aivan muuhun sävyyn? Katsotaanpa. Mennään hänen kirjeen läpi. Jaakob 1:12. Hän sanoo, autuas se mies, joka kestää koetuksen. Kun hänet on koeteltu, hän on saava elämän kruunu. Herra on sen luvannut niille, jotka häntä rakastavat. Sopiiko tämä uskonkuulijaisen rakkaussuhteen konseptiin? Sopiiko tuo siihen, että pysymme hänen viinipuussaan? Siihen, että olemme oksia, joka voidaan katkaista, jos olemme uskottomia? Hänhän ei sano, että meidät on jo hyväksytty, että taistelu olisi ohi, vaan mutta kun meidät on hyväksytty, kärsittyämme koetukset. Jaakob 1:22. Olkaa sanan tekijöitä, eikä vain kuulijoita, pettäen itsenne. Muistuttaa sitä, mitä Herra Jeesus sanoi vuorisaarnansa lopuksi. Entä tämä? Jaakob 2:12. Puhukaa ja toimikaa niin kuin ne, jotka tuomitaan vapauden lain mukaan. Tässä on mielenkiintoinen ilmaisu. Vapauden laki. Ensisilmäyksellä
saattaisi tuntua siltä, että puhumisessa vapauden laista olisi ristiriita itsensä kanssa, mutta ei missään nimessä. Ajattele ihmisiä, jotka tulivat Amerikkaan etsimään vapautusta. Hekö kuvittelivat, että tämän Amerikan hallituksen alaisuudessa tässä uudessa maassa ei olisi lakeja? No tietenkään eivät, sillä he kyllä tiesivät, että lakeja on, mutta ne ovat vapaiden ihmisten lakeja. Samoin me olemme lakien alaisia, kristittyinä olemme käskyjen alaisia, mutta ne ovat vapaan kansan lakeja. Olemme ihmisiä, jotka Jeesus Kristus on vapauttanut saatanan ja synnin orjuudesta. Ihmisiä, jotka on vapautettu Mooseksen lain taakasta. Mutta kyllä on käskyjä, joiden perusteella meidät tuomitaan. Tuomio ei ole ohi meille. Jaakob 2.14. Veljeni, mitä hyötyä siitä on, jos joku sanoo, että hänellä on usko, mutta hänellä ei ole tekoja? Ei kai usko voi pelastaa häntä. Sitten Jaakob 2, jakeesta 20, jakeeseen 26. Tahdatko tietää, sinä turhanpäiväinen ihminen, että usko ilman tekoja on hyödytön? Eikö isämme Abraham tullut vanhurskaaksi teoista, kun hän vei poikansa Iisakin uhrialttarille? Sinä huomaat, että usko vaikutti yhdessä hänen tekojensa kanssa, ja teoista usko tuli täydelliseksi. Niin toteutui Raamatun sana, Abraham uskoi Jumalaa, ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Ja häntä kutsuttiin Jumalan ystäväksi. Te siis näette, että ihminen vanhurskautetaan teoista, eikä yksin uskosta. Eikö samoin myös portto Raahab tullut vanhurskaaksi teoista, kun hän otti lähettiläät luokseen ja päästi heidät pois toista tietä? Niin kuin ruumis ilman henkeä on kuollut, niin on uskokin ilman tekoja kuollut. Mitä Jaakob tarkoittaa tässä teoilla? Jos katsomme asiayhteyttä, niin selvästi hän tarkoittaa kuuliaisuutta Jumalan käskyille, tai toimia, jotka kumpuavat elävästä uskosta. Niin usein eri kommentaattorit sanovat, että Jaakob tässä sanoo vain, että jos sinulla on aito usko, se tulee ilmi teoissasi. Jos siis Jaakob tarkoitti sanoa näin, eikö hän olisi voinut helposti sanoa niin? Hän on hyvin selkeä kirjoittaja. Hän ei puhu arvoituksin ja abstraktein ajatuksin. Mutta totuus on, että on paljon ihmisiä, jotka uskovat, että Jeesus Kristus kuoli heidän syntiensä vuoksi. Monet ihmiset uskovat, että heidät on pelastettu. Monet ihmiset uskovat, että jos he kuolisivat tänään, he varmasti menisivät taivaaseen. Mutta monien samojen ihmisten mielestä Jeesuksen käskyt ovat vastenmielisiä ja rasittavia. Ongelma ei ole uskon puute, vaan rakkauden puute. Palatakseni siihen, mitä Jeesus sanoi, pidät käskyni, jos rakastat minua. Ja kuten Johannes sanoi, hänen käskynsä eivät ole raskaat, jos rakastamme häntä. Luetaan vielä pari kohtaa Jaakobilta, ensin luku 5 ja 9. Veljet, älkää nurisko toisianne vastaan, ettei teitä tuomittaisi. Katsokaa, tuomari seisoo ovella. Olemme edelleen oksia viinipuussa, ja meidät voidaan katkaista. Jaakob 5, 19 ja 20. Veljeni, jos joku teistä eksyy totuudesta, ja toinen saa hänet palaamaan takaisin, niin tietäkää, että se, joka palauttaa syntisen hänen harhateiltään, pelastaa hänen sielunsa kuolemasta ja peittää syntien paljouden. Kyllä, joku, joka on viinipuussa, voi ajautua pois totuudesta ja menettää sielunsa iankaikkiseen kuolemaan. Ja kysynpä nyt, onko missään näistä lukemistani kohdista Jaakobissa mitään, joka on ristiriidassa Jeesuksen opetusten kanssa? Onko hänen evankeliuminsa ja Jeesuksen Kristuksen evankeliumin välillä hiventäkään eroa? No ei ole yhtään.
joten meidän ei millään tavalla tarvitse kipuilla siitä, miten Jaakob sovitetaan yhteen Kristuksen kanssa. He molemmat sanovat samoja asioita. Joten puolet tehtävästämme harmonisoida Paavali ja Jaakob ovat ohi. Jaakobin evankeliumissa ei ole mitään muutettavaa tai selitettävää, koska hän opetti samaa evankeliumia kuin Jeesus. Itse asiassa Jaakob saarnasi jo Kristuksen evankeliumia, kun Paavali vielä vainosi kristittyjä. Jerusalemin neuvostossa Jaakob oli se, joka johti puhetta, ei Paavali. Jaakob ymmärsi täysin evankeliumin, koska Kristus oli ilmestynyt hänelle erityisellä tavalla ollessaan vielä maan päällä kirkastetussa ylösnousemusruumiissaan. Jaakob ei opettanut eri tavalla kuin Pietari ja Johannes, ja kuten sanoin, vielä tärkeämpää, hän ei opettanut mitään muuta kuin mitä Herra Jeesus opetti. Joten nyt mennäänpä Paavaliin. On ajattelematonta edes kuvitella, että Paavali olisi opettanut eri evankeliumia kuin Jeesus Kristus, tai että hän opetti eri tavalla kuin Jaakob ja muut apostolit, joilla oli niin tärkeä rooli kristillisen kirkon perustamisessa sen alkuvuosina. Haluan lukea useita kohtia Paavalin kirjoituksista, jotka osoittavat selkeästi, että hän Pietarin, Jaakobin ja Johanneksen tavoin opetti, että meidän pelastuksemme tapahtuu ylläpitämällä kuulijainen rakkaussuhde Jeesuksen Kristukseen. Nämä sanapaikat osoittavat myös, kuinka Paavali ymmärsi pelastuksen 3 eri aikamuotoa, sen menneisyyden, nykyisyyden ja tulevaisuuden aspektit, ja että hän opetti niistä samassa merkityksessä kuin Herra Jeesus ne toi esiin, eikä siinä merkityksessä, jossa evankeliset teologit ne tuovat tänään. Ajan puutteen vuoksi en voi niitä kaikkia tuoda tässä esiin, mutta ne kohdat, jotka kyllä mainitsemme, osoittavat tämän riittävästi. Mutta todella kehoitamme lukemaan loput Paavalin kohdista, jotka on esitetty opetuksen levyllä 3. Kuuntele tarkasti ja anna pyhien kirjoitusten puhua puolestaan. Ajanpuutteen vuoksi en pysty monisanaisesti kommentoimaan jokaista kohtaa. Aloitamme roomalaisista, joka oli Martti Lutherin suosikkikirja, joka oletettavasti sitten opettaa, että pelastumme yksin uskosta ja että kuuliaisuudella ei ole merkitystä pelastuksessamme. Jotenkin Martti Luther on varmasti unohtanut roomalaisten 2. luvun jakeet 3-11, joissa Paavali sanoo: luuletko sinä ihminen, joka tuomitset toisia, mutta itse teet samoja tekoja, hän puhuu tässä jumalattomista asioista, että vältät Jumalan tuomion, vai halveksitko hänen hyvyytensä, kärsivällisyytensä ja pitkämielisyytensä runsautta? Etkö ymmärrä, että Jumalan hyvyys vetää sinua parannukseen? Kovuudellasi ja sydämesi katumattomuudella sinä kartoitat päällesi vihaa Jumalan vihan päiväksi, jolloin hänen vanhurskas tuomionsa ilmestyy. Silloin hän maksaa jokaiselle hänen tekojensa mukaan. Niille, jotka hyvässä työssä kestävinä etsivät kirkkautta, kunniaa ja katoamattomuutta, hän antaa iankaikkisen elämän. Mutta niiden osaksi, jotka ovat itsekkäitä, eivätkä tottele totuutta, vaan vääryyttä, tulee viha ja kiivaus, tuska ja ahdistus jokaisen ihmisen sielulle, joka tekee pahaa, ensin juutalaisen, sitten myös kreikkalaisen. Mutta kirkkaus ja kunnia ja rauha jokaiselle, joka tekee hyvää, ensin juutalaiselle, sitten myös kreikkalaiselle, sillä Jumala ei katso henkilöä. Sanoiko Paavali tässä, että kun olemme pelastuneet, kaikki on tehty, että jumalattomasti eläminen sen jälkeen ei vaikuttaisi pelastukseemme? Ei, hän ei sanonut mitään sellaista. Roomalaisille 3, 9-11. Miten siis on? Olemmeko, puhuu tässä juutalaisista, olemmeko me parempia? Emme suinkaan. Olemmehan juuri osoittaneet, että kaikki, niin juutalaiset kuin kreikkalaisetkin, ovat synninalaisia. Onhan kirjoitettu, ei ole ketään vanhurskasta, ei ainoatakaan.
Ei ole ketään ymmärtäväistä, ei ketään, joka etsii Jumalaa. Kaikki ovat poikenneet pois, kaikki tyynni kelvottomiksi käyneet. Ei ole ketään, joka tekee hyvää, ei ainoatakaan. Nyt Martti Luther haluaisi meidän uskovan, että tässä kohdassa sanotaan, että vaikka kun olemme tulleet Kristuksen luokse, emme voi tehdä hyvää, jokainen meistä on silti turmeltunut. Mutta Paavali juuri sanoi edellisessä luvussa, että ikuinen elämä tulee niille, jotka etsivät kärsivällisesti hyvässä työssä kirkkautta, kunniaa ja kuolemattomuutta. Joten roomalaisille 3. hän puhuu ihmisten tilasta, jossa se ei ole pelastettu. Se on se tila, johon meistä jokainen syntymän jälkeen ajautuu. Ettei yksikään ole vanhurskas, vaan me kaikki tarvitsemme Jeesusta Kristusta. Meidän jokaisen tulee olla oksa hänen viinipuussaan pelastuaksemme. Roomalaisille 5, 8-10 jakeet. Mutta Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus kuoli meidän puolestamme, kun me vielä olimme syntisiä. Paljon ennemmin me siis nyt, kun olemme vanhurskautettuja hänen veressään, pelastumme hänen kauttaan vihasta. Jos me jo silloin, kun vielä olimme Jumalan vihollisia, tulimme sovitetuiksi hänen kanssaan hänen poikansa kuoleman kautta, paljon ennemmin me pelastumme hänen elämänsä kautta nyt, kun olemme sovitettuja. Näet tässä, että hän puhui eri aikamuodosta. Menneisyydestä tässä. Jeesus Kristus on pelastanut meidät. Olemme hänen viinipuussaan ja hänen elämänsä kautta. Jos ylläpidämme Kristuksen elämää, jos ylläpidämme tätä yhteyttä Jeesuksen kanssa hänen viinipuussaan, tuottaen hedelmää, niin me pelastumme. Tulevaisuuden näkökulma. Roomalaiskirja 8, 1-6. Nyt ei siis ole mitään kadotustuomioita niille, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. En osaa edes laskea, kuinka monta kertaa olen kuullut tuota kohtaa lainattavan tai nähnyt tuon hymneissä ilman, että lisäämme lauseen loppuosaa, joka löytyy vanhemmista käännöksistä. Sanoo, niille, jotka eivät vaella lihan mukaan, vaan hengen. Tästä hän jatkaa. Sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Mikä laille oli mahdotonta, koska se lihan vuoksi oli heikko, sen teki Jumala. Hän lähetti oman poikansa syntisen lihan hahmossa ja synnin tähden ja tuomitsi synnin lihassa, jotta lain vanhurskauden vaatimus täytettäisiin meissä, jotka emme vailla lihan, vaan hengen mukaan. Niillä, jotka elävät lihan mukaan, on lihan mieli, mutta niillä, jotka elävät hengen mukaan, on hengen mieli. Lihan mieli on kuolema, mutta hengen mieli on elämä ja rauha. Vaikka Paavali sanoo tämän, olen silti nähnyt niin monia kirjoja, jotka sanovat, että lihallinen kristitty on silti pelastettu, vaikka Kristus ei olisi heidän elämänsä keskipiste. Ei. Mitä Paavali sanoo on, että lihallinen mieli on kuolema. Roomalaiskirja 11, 20-23 hän sanoo, oikein, epäuskonsa tähden ne, eli juutalaiset, taitettiin, mutta sinä, eli pakanakansa, pysyt uskosi kautta. Älä ole ylimielinen, vaan pelkää, sillä jos Jumala ei säästänyt luonnollisia oksia, ei hän säästä sinuakaan. Katso siis Jumalan hyvyyttä ja ankaruutta. Jumalan ankaruutta langenneita kohtaan ja hänen hyvyyttään sinua kohtaan, jos pysyt hänen hyvyydessään. Muuten sinutkin hakataan pois. Myös nuo toiset oksastetaan, elleivät he jää epäuskoonsa, sillä Jumala pystyy oksastamaan heidät uudelleen. Ja nyt mikä voisi olla tai sopia paremmin siihen, mitä Jeesus sanoi viinipuusta ja oksista? 1. Korintolaiskirja 6.9 hän sanoo, ettekö tiedä, etteivät vääryyden tekijät peri Jumalan valtakuntaa? Onko siis totta, ettei ole ketään vanhurskasta?
Jos näin, niin miten Paavali voi sanoa, etteivät juuri väärintekijät peri valtakuntaa? Kun Paavali lainaa vanhan testamentin kohtaa, ettei ole yhtään vanhurskasta, eikö hän tarkoita niitä, jotka eivät ole pelastuneet Jeesuksessa Kristuksessa? Ettei ole yhtään, joka voisi löytää pelastuksen ja vanhurskainen ilman Jeesusta, oman hyvyytensä turvin. Hän jatkaa tässä, älkää eksykö. Eivät haudelliset, eivätkä epäjumalan palvelijat, eivät avionrikkojat, irstailijat, eivätkä homoseksuaalisuuden harjoittajat, eivät varkaat, eivätkä ahneet, eivät juomarit, pilkkajat, eivätkä riistäjät peri Jumalan valtakuntaa. 1. Korintolaiskirje 7.19. Ympärileikkaus ei ole mitään, eikä ympärileikkaamattomuus ole mitään. Tärkeä on Jumalan käskyjen pitäminen. 2. Korintolaiskirje luku 5 jakeesta 15 jatkuu lukuun 6 ja 1. Hän on kuollut kaikkien puolesta, että ne, jotka elävät, eivät enää eläisi itselleen, vaan hänelle, joka on heidän tähtensä kuollut ja noussut ylös. Jumalan työtovereina me kehotamme teitä ottamaan vastaan Jumalan armon niin, ettei se jää turhaksi. Kyllä, voit pelastua hänen armostaan ja silti vastaanottaa sen turhaan, jos et pysy viinipuussa. 2. Korintolaiskirje, luku 13 ja 5. Tutkikaa itseänne, oletteko uskossa. Koetelkaa itseänne. Vai ettekö tunne itseänne? Ettekö tunne, että Jeesus Kristus on teissä? Ellei näin ole, te ette kestä koetusta. Outoa sikäli, kun kuulen paljon lainauksia joiltain omavanhurskailta kristityiltä. Jos olet 99% varma, että olet pelastunut, olet 100% hukassa. No, Herra Jeesus ei ikinä sanonut mitään sellaista, eikä Paavali, vaan Paavali sanoo, että koettele itseäsi. Siitä voit olla varma, että uudesti synnyit ja pelastuit ja pääsit Jeesuksen viinipuuhun. Mutta sitten sinun pitäisi jatkuvasti koetella itseäsi. Olenko edelleen hänessä? Tuotanko edelleen hedelmää? Onko Herra Jeesus edelleen minussa? Vai olenko tullut lihalliseksi? Paavali kehottaa koettelemaan itseämme, eikä olemaan omavanhurskas. Minulla on kaikki tehtynä. Galatalaiskirje, luku 5, 19-21. Lihan teot ovat ilmeisiä. Niitä ovat haureus, saastaisuus, irstaus, epäjumalien palveleminen, noituus, vihamielisyydet, riita, kiivaus, vihat, juonittelut, eripuraisuudet, harhaopit, kateus, juomingit, mässäily ja muut sellaiset. Sanon teille etukäteen, kuten ennenkin olen sanonut, että ne, jotka tällaista tekevät, eivät peri Jumalan valtakuntaa. Galatalaiskirje luku 6, jakeet 7-9. Älkää eksikö, Jumala ei salli pilkata itseään. Mitä ihminen kylvää, sitä hän myös niittää. Joka kylvää lihansa, niittää lihasta turmeluksen, mutta joka kylvää henkeen, niittää hengestä iankaikkisen elämän. Kun teemme hyvää, älkäämme väsykö, sillä aikanaan saamme niittää, jos emme lannistu. Pelastuksen tulevaisuuden aspekti tai aikamuoto on vielä edessämme. Efesolaiskirje, luku 1 ja 7. Jossa meillä on lunastus hänen verensä kautta, rikkomusten anteeksi saaminen hänen armonsa rikkauden mukaan. Nyt, kumoaako Jeesuksen kuvaus viinipuusta tämän, että meidät lunastetaan Kristuksen veren kautta, että syntimme on annettu anteeksi, että olemme perineet nämä armon rikkaudet? Ei suinkaan, kuten tässä on puhuttu, kukaan ei pääse tähän Jeesuksen Kristuksen viinipuuhun oman vanhurskautensa kautta, vaan Jumalan armosta. Se johtuu siitä, että meidät pelastanut Kristuksen vuodatettu veri on lunastanut meidät. Mutta niin monet kristityt haluavat tuudittautua pelastuksen menneeseen aikaan,
eikä nykyisyyteen tai tulevaisuuteen. Ja tietenkin tarvitsemme Jumalan armoa tällä hetkellä ja tarvitsemme sitä myös tulevaisuudessa, koska emme ole koskaan ansainneet pelastustamme missään vaiheessa. Mutta se ei muuta sitä tosiasiaa, että Kristus vaatii meitä vaeltamaan kuuliaisesti matkalla hänen luokseen. Efesolaisille 5, jakeet 5 ja 6. Tehän tiedätte hyvin, ettei yhdelläkään haureellisella eikä saastaisella ole perintöosaa Kristuksen ja Jumalan valtakunnassa, ei myöskään ahneella, sillä hän on epäjumalan palvelija. Älkää antako kenenkään pettää itseänne tyhjillä puheilla, sillä niiden vuoksi Jumalan viha kohtaa tottelemattomuuden lapsia. Kuinka monta kertaa Paavalin täytyy sanoa tämä? 2. Tessalonikalaiskirje, luku 2, 11-12. Siksi Jumala lähettää heille voimakkaan eksytyksen niin, että he uskovat valheeseen, jotta kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuuteen, vaan ovat mieltyneet vääryyteen. Tämä on aivan se, mitä on tapahtunut tämän päivän kirkossa, että Jumala on lähettänyt tämän vahvan eksytyksen. He haluavat uskoa valheen, he haluavat elää ilman kuuliaisuutta Jeesukselle Kristukselle, että aivan kuin hän olisi heidän pelastajansa ilman, että hän on heidän Herransa. 1. Timoteus, luku 5, jae 8. Mutta jos joku ei pidä huolta omaisistaan, eikä varsinkaan omasta perheväestään, hän on kieltänyt uskon ja on epäuskoista pahempi. Hyvin sama kuin mitä Pietari sanoi. Miten tuo voi olla totta, jos kerran pelastettu, aina pelastettu on todellisuutta? 2. Timoteus, 2. luku, 11-13. Tämä sana on varma. Jos olemme yhdessä hänen kanssaan kuolleet, saamme hänen kanssaan myös elää. Jos kestämme, saamme myös hallita hänen kanssaan. Jos kiellämme hänet, myös hän on kieltävä meidät. Jos olemme uskottomia, hän pysyy silti uskollisena, sillä itseään hän ei voi kieltää. Jumalan persoona pysyy samana. Sillä ei ole väliä, mitä me teemme sen suhteen, mutta jos kiellämme hänet, hän tulee kieltämään meidät, kuten Paavali tässä kertoo. Jälleen kerran tulevaisuuden aikajakso pelastuksesta. Kysynpä teiltä tähän, onko tähän mennessä ollut yhtään konfliktia Paavalin ja Jaakobin välillä? Luulen, että sinun on tunnustettava, ei ole ollut. Molemmat ovat opettaneet pelastusta uskon kuuliaisen rakkaussuhteen kautta Kristukseen, eli viinipuu ja sen oksat. He molemmat opettavat, että jos emme elä kuuliaista jumalista elämää, sen jälkeen kun olemme pelastuneet ja päässeet tähän viinipuuhun, emme peri Jumalan valtakuntaa. Ja kumpikaan heistä ei kiellä sitä tosiasiaa, että Jumalan armo on välttämätön pelastuksen kaikilla 3 osa-alueella, menneisyydessä, nykyisyydessä ja tulevaisuudessa. Saatat kuitenkin ajatella itseksesi, että okei, mutta emme ole lukeneet yhtäkään Paavalin kohtaa, joissa hän hyvin nimenomaisesti sanoo, että meidät pelastetaan uskolla eikä teoilla. Olet juuri tehnyt saman asian kuin ihmiset, joita kritisoit. Olet juuri työntänyt kaikki nuo jakeet takakaappiin. Ei lainkaan. Aiomme nyt tarkastella noita jakeita, jotka Augustinus, Luther ja modernit evankeeliset protestantit ovat tehneet niin tunnetuiksi. Jos näiden jakeiden promoottorit ovat käyttäneet niitä rehellisesti, meillä on todellinen sotku käsissämme, koska evankeliumi, jonka he ovat luoneet noista jakeista, on suoraan ristiriidassa sen kanssa, mitä Herra Jeesus itse opetti, ja se on ristiriidassa myös Pietarin, Jaakobin ja Johanneksen opetusten kanssa, samoin kuin kaikki noiden ja kaikkien kohtien kanssa Paavalilta, niiden, jotka olemme juuri lukeneet. Mutta ei kai sentään Pyhä Henki ole antanut meille kasallista ristiriitoja Jumalan sanana. Tarkoittaako tämä siis sitä, että meidän on selitettävä näitä muita jakeita pois? Ei koskaan. Jakeiden pois selittäminen ei ole koskaan vastaus.
Vastaus saadaan antamalla Raamatun selittää itseään. Sääntö numero 1, kun tulkitsen mitä tahansa asiakirjaa. Sinun on aina kiinnitettävä huomiota asiayhteyteen. Et koskaan ota lausuntoa ja erota sitä asiayhteydestä, josta se sanottiin. Et ainakaan, jos todella etsit totuutta. Ja se on se, mitä valitettavasti Martti Luther teki. Hän sivuutti täysin Paavalin kirjoitusten kontekstin ja loi siten uudelleen kokonaan uuden pelastussanoman, joka on suoraan ristiriidassa Jeesuksen Kristuksen evankeliumin kanssa. Mikä sitten oli useimpien Paavalin kirjeiden asiayhteys? No, hän selittää kirjensä alussa, mistä asioista hän puhuu, ja apostolien tekojen kirjassa tehdään myös selväksi, mitä seurakunnissa tapahtui siinä vaiheessa. Kysymys oli siitä, että pakanat tulivat Kristuksen luo joukoittain. He parvelivat seurakuntaan, mutta monet juutalaiset katsoivat, että pakanat oli ensin ympärileikattava ja heidän olisi elettävä Mooseksen lain mukaan voidakseen olla kristittyjä. Se oli pakanoille rasite ja asetti ikeen heidän ylleen ja jätti huomiotta tosiasian, että Kristus oli täyttänyt Mooseksen lain. Joten tämä on asiayhteys, johon Paavali kirjoittaa käytännössä kaikki seurakunnan kirjeensä ja käsittelee kysymystä siitä, onko pakanat ympärileikattava ja elettävä Mooseksen lain mukaan. Paavali huomauttaa, että edes juutalaisista kristityistä ei tullut oksia Kristuksen viiniköynnöksessä sen vuoksi, että he pitivät uskollisesti vanhan liiton jokaisen osan ja säädöksen, koska he eivät pitäneet. Usko Jeesuksen Kristukseen pelasti heidät armon kautta. Pelastus ei ole kuuliainen rakkaususkoisuuden Jeesukseen ja mosaikkilain noudattaminen. Se on yksinkertaisesti uskon kuuliainen rakkaussuhde Jeesuksen Kristukseen. Olemme vapautuneet Mooseksen laista ja sen loputtomien säädösten orjuudesta. Edellisellä CD:lläni mainitsin 4 korruptoitunutta menetelmää. Ne menetelmät ovat johtaneet nykypäivän helpon uskomisen evankeliumiin, ja ne ovat luoneet tämän näennäisen ristiriidan Jaakobin ja Paavalin välille. Mutta nopeana kertauksena ne 4 menetelmää olivat: 1. Jeesuksen opetusten siirtäminen alahyllylle. 2. Proof texting eli todistetekstittäminen. Tämä on tapa irrottaa jakeita sieltä ja täältä, kiinnittämättä huomiota asiayhteyteen ja ottamatta huomioon Uuden testamentin kokonaisilmoitusta. Numero 3, josta emme ole paljon puhuneet vielä. Uuden testamentin kirjoittajien muuttaminen teologeiksi ja heidän päivittäin käyttämiensä tavallisten sanojen muuttaminen erikoistuneiksi teologisiksi termeiksi. Puhuimme aiemmin sanasta armo eli charis. 2 muuta mainittavaa sanaa. Vanhurskautus. Tämä oli tavallinen kreikankielinen sana, joka tarkoitti yksinkertaisesti ajatella jonkun olevan vanhurskas tai sitä, että antaa vanhurskauden jollekin. Toinen on lukea jollekin jotakin, eli englanniksi impute. Tämä on samanlainen sana, joka tarkoittaa yksinkertaisesti ajatella jonkin olevan jotakin. Kun kirjoituksissa puhutaan vanhurskauden lukemista jollekin, tarkoittaa se yksinkertaisesti henkilön pitämistä vanhurskaana. Termit vanhurskauden perustelemiseksi ovat periaatteessa synonyymejä. Niissä ei ole mitään teologista. Ne ovat aivan tavallisia termejä, joita kuulet jokapäiväisessä kreikkalaisessa kielessä, huolimatta siitä, pidätkö jotakuta vanhurskaana vai et. Ja numero 4 on epärehelliset raamatun käännökset ja hakuteokset. Antakaahan, kun selitän tätä vähän. Kun ensimmäiset 5 tai 6 englantilaisten kristittyjen sukupolvea lukivat kuningas Jaakon raamatun käännöstä, King James Bible, heille oli heti selvää, että Paavali
puhui Mooseksen laista. Tämä johtuu siitä, että sana laki kirjoitettiin isolla kirjaimella, kuten sen luultavasti pitäisi olla. Alun perin kreikkaa kirjoitettiin pelkästään isoilla kirjaimilla, joten kääntäjällä on päätösvalta jokaisen sanan kohdalla siitä, milloin sana käännetään isolla kirjaimella englanniksi tai milloin pienillä kirjaimilla. Nyt kun näemme Paavalin kirjeiden kontekstin, ei ole mitään epäilystä siitä, että hän ei puhu laista yleensä, siis laista pienellä ällä, mutta hän puhuu nimenomaan Mooseksen laista, siis laista, jossa on iso kirjain L. Mutta jos käytät King James Biblea tai kieleltään uudistettua New King James Biblea, lukiessasi roomalaisia ja muita Paavalin kirjeitä huomaat, että sanaa laki ei kirjoiteta isolla, silloinkin kun se viittaa selvästi Mooseksen lakiin. Tämä johtuu siitä, että kuningas Jaakon raamattu koki lainausmerkeissä päivityksen vuonna 1769. Ja tässä lainausmerkeissä päivityksessään tohtori Benjamin Blaine otti vastuulleen epärehellisen muutoksen sanalle laki, jolla on iso L, ja laittoi sen pienillä kirjaimilla. Tämän opetussarjan levylle 3 olen sisällyttänyt kuvan roomalaiskirjeen luvuista 2 ja 3 alkuperäisestä 1611 King James Bible-käännöksestä, jotta voit nähdä tämän epärehellisen muutoksen itse. No, se minun omista kommenteistani. Kuunnellaanpa nyt, mitä Paavalilla on sanottava lisäksi. Roomalaiskirje, luku 3, 20-31. Eihän yksikään ihminen tule hänen edessään vanhurskaaksi tekemällä lain vaatimia tekoja, sillä lain kautta tulee synnintunto. Mutta nyt Jumalan vanhurskaus, josta laki ja profeetat todistavat, on ilmoitettu ilman lakia. Tämä Jumalan vanhurskaus tulee uskosta Jeesuksen Kristukseen kaikille, jotka uskovat. Ei tässä ole mitään erottelua, sillä kaikki ovat tehneet syntiä ja ovat Jumalan kirkkautta vailla, mutta saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Hänet Jumala on asettanut armoistuimeksi uskon kautta hänen vereensä, osoittaakseen vanhurskautensa, koska oli jumalallisessa kärsivällisyydessään jättänyt rankaisematta ennen tehdyt synnit. Tämän Jumala teki osoittaakseen vanhurskautensa nykyajassa. Hän on itse vanhurskas ja vanhurskauttaa sen, jolla on usko Jeesukseen. Missä siis on kerskaus? Se on suljettu pois. Minkä lain perusteella? Tekojenko lain? Ei, vaan uskon lain perusteella. Päädymme siis siihen, että ihminen vanhurskauttaan uskon kautta ilman lain vaatimia tekoja. Vai onko Jumala vain juutalaisten Jumala? Eikö pakanoidenkin? On pakanoidenkin, koska on vain yksi Jumala, joka vanhurskauttaa ympärileikatut uskosta ja ympärileikkaamattomat uskon kautta. Teemmekö siis lain mitättömäksi vetoamalla uskoon? Emme tietenkään. Me vahvistamme lain. Mikä on siis Paavalin asiayhteys tässä, kun hän puhuu vanhurskauttamisesta tekojen tai uskon kautta? Konteksti on Mooseksen laki. Hän yrittää todistaa, että laki ei voi pelastaa edes juutalaisia itseään, puhumattakaan siitä, että hän pakottaisi pakanoita tulemaan lain orjuuteen, koska Jumala vanhurskauttaa sekä ympärileikatut että ympärileikkaamattomat uskon kautta. Hän sanoo, ettemme tee mitättömäksi lakia, vaan vahvistamme sen. Niin Jeesus sanoi myös, laki ei katoa, vaan se täytetään. Roomalaiskirje luku 4, 1-17. Tämä on Raamatun kohta, jonka luimme ensimmäisenä edellisessä opetuksessa,
joka sellaisenaan näyttäisi olevan Jaakobin kanssa ristiriidassa. Paavali kirjoittaa, mitä me siis sanomme kantaisemme Abrahamin saavuttaneen lihan mukaan? Jos Abraham vanhurskautettiin tekojen perusteella, hänellä on kerskaamista, ei kuitenkaan Jumalan edessä. Mitä Raamattu sanoo? Abraham uskoi Jumalaa ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Työtä tekevälle ei lueta palkkaa armosta, vaan ansiosta. Sille taas, joka ei töitä tee, vaan uskoo häneen, joka vanhurskauttaa jumalattoman, luetaan hänen uskonsa vanhurskaudeksi. Samoin Daavid ylistää autuaksi sitä ihmistä, jolla Jumala lukee vanhurskauden ilman tekoja. Autuat ne, joiden rikokset on anteeksi annettu ja joiden synnit on peitetty. Autua se mies, jolle Herra ei lue syntiä. Koskeeko tämä autuaksi ylistäminen ainoastaan ympärileikattuja vai myös ympärileikkaamattomia? Mehän sanomme, että Abrahamille luettiin usko vanhurskaudeksi. Miten se sitten luettiin? Oliko hän silloin ympärileikattu vai ympärileikkaamaton? Hän ei ollut ympärileikattu, vaan ympärileikkaamaton. Hän sai ympärileikkauksen merkin sinetiksi uskon vanhurskaudesta, joka hänellä oli ympärileikkaamattomana, jotta hän olisi kaikkien niiden isä, jotka ympärileikkaamattomina uskovat, ja jotta vanhurskaus luettaisiin heillekin. Näin hänestä on tullut myös niiden ympärileikattujen isä, jotka eivät ainoastaan ole ympärileikattuja, vaan myös vaeltavat sen uskon jälkiä, joka meidän isällämme Abrahamilla oli jo ympärileikkaamattomana. Sitä lupausta, että Abraham oli perivä maailman, ei annettu hänelle eikä hänen siemenelleen lain noudattamisen perusteella, vaan uskon vanhurskauden kautta. Sillä jos ne, jotka perustautuvat lakiin, ovat perillisiä, niin usko on tehty turhaksi ja lupaus mitättömäksi. Laki saa aikaan vihaa, mutta missä lakia ei ole, siellä ei ole rikkomustakaan. Sen tähden vanhurskaus on uskosta, että se olisi armosta. Näin lupaus pysyy luujana kaikelle siemenelle, ei ainoastaan sille, joka perustautuu lakiin, vaan myös sille, jolla on Abrahamin usko. Hän on meidän kaikkien isä. Niin kuin on kirjoitettu, monien kansojen isäksi minä olen sinut asettanut. Mitä Paavali siis puhuu, kun hän sanoo, että Abraham vanhurskautettiin uskon eikä tekojen kautta? Hän puhuu erityisesti tässä ympärileikkauksesta, että Abraham julistettiin vanhurskaaksi tai Jumala piti häntä vanhurskaana hänen uskonsa vuoksi. Kysymys. Niin, ja oliko Abrahamin usko vain tällainen ajatuksen tasolla oleva tiedostaminen, tällainen usko Jumalaan, ensimmäisen kaltainen usko, josta aiemmin puhuimme? Ei, tämä on sitä toista, syvempää uskoa. Hän jätti kotinsa ja vietti loppuelämänsä kulkurina, joka asui teltoissa ja matkusti suurelle kaukaiselle maalle ja teki kaiken tämän uskossa, ja uskon kautta oli valmis uhraamaan poikansa Iisakin Jumalalle. Paavalin pointti on, että Abraham julistettiin vanhurskaaksi ennen kuin hän oli koskaan tullut sisään ympärileikkausliittoon Jumalan kanssa. Abrahamia ei alun perin ympärileikattu. Se oli jotain, mitä Jumala käski hänen tehdä myöhemmin sen jälkeen, kun Jumala oli jo julistanut hänet vanhurskaaksi. Joten miksi nyt on tärkeää, että meidät julistetaan vanhurskaiksi, että olemme vanhurskaita tai että vanhurskaus luetaan meille? Se johtuu siitä, ettei kukaan meistä ole Aadamin lankeemuksen jälkeen täysin vanhurskas. Siispä Paavali ja Jaakob eivät ole ristiriidassa keskenään, koska he puhuvat kahdesta täysin eri asiasta. Paavali puhuu ympärileikkauksen teoista. Suuremmassa kaavassa kaikista Mooseksen lain teoista, mutta ympärileikkaus oli se ongelma, jota hän erityisesti teroitti. Jaakob taas puhuu teoista, joita tehdään Jeesukselle Kristukselle uskossa,
ja siinä tehdyistä teoista. Tästä kuuliaisesta suhteesta Kristukseen. Meidän ei siis tarvitse selittää pois Paavalia eikä Jaakobia. Katsotaan vain, mitä he puhuvat. Kahdesta eri asiasta. Luulen, että Martti Lutherin suuri synti oli se, että hän teki Paavalista teologin. Ikään kuin Paavali puhuisi abstraktisti ja antaisi syvä analyysin pelastuksesta. Ja näin me kaikki olemme lukeneet Paavalia siitä lähtien, koska näin hänen kirjoituksensa esitetään melkein jokaisessa Raamatun sanakirjassa, selitysteoksissa, Raamatun tietosanakirjoissa, saarnoissa. Listaa voisi jatkaa. Mutta Paavali ei ollut abstrakti teologi. Hän oli käytännön mies, joka käsitteli käytännön asiaa. Hän perusti seurakuntia, vahvistaen kirkkoja, joita muut olivat jo perustaneet, ja hän todisti pakanoille sitä vastaan, että kun he tulivat näihin kirkkoihin, heidän juutalaiset veljensä sanovat heille, että heidän kaikkien olisi ympärileikattava itsensä ja noudatettava Mooseksen lakia, jos he meinaavat olla osa seurakuntaa. Tämä oli syy, miksi hän kirjoitti kirjensä, ei niinkään keskustellakseen teologiasta, vaan käsittelemään käytännön asiaa, jolla oli suuret seuraukset. Antakaa, niin luen vielä muita usein käytettyjä jakeita Paavalilta. Roomalaiskirje 10, 1-5. Veljet, minä toivon sydämestäni ja rukoilen Jumalaa heidän puolestaan, että he pelastuisivat. Minä todistan heistä, että heillä on intoa Jumalan puolesta, mutta ei ymmärrystä. Sillä kun he eivät tunne Jumalan vanhurskautta, vaan koettavat pystyttää omaa vanhurskauttaan, he eivät ole alistuneet Jumalan vanhurskauteen. Kristus on näet lain loppu, vanhurskaudeksi jokaiselle, joka uskoo. Kirjoittaa hän Mooses siitä vanhurskaudesta, joka tulee laista, että ihminen, joka täyttää lain, elää siitä. Okei, eli läpi roomalaisten tämä on hänen kontekstinsa, Mooseksen laki. Kun Paavali puhuu tässä, kuinka juutalaiset yrittivät pystyttää omaa vanhurskauttaan, hän ei puhu ihmisistä, jotka omassa voimassaan yrittävät elää jumalisesti ja tulevat siten hyljetyksi Jeesuksen Kristuksen toimesta, vaan hän puhuu juutalaisista, jotka senkin jälkeen, kun laki oli täytetty, yrittivät Jumalan edessä näyttää hurskauttaan pitämällä lain. Lopputulos oli, että he antoivat Kristuksen tapettavaksi. Paavali kirjoittaa vielä siitä vanhurskaudesta, joka tulee laista, että ihminen, joka täyttää lain, elää siitä. Hän puhuu vanhan liiton ajasta ja siitä, että kun lakia noudatettiin täydellisesti, pelastuttiin sitä kautta, mitä muuten kukaan muu ei pystynyt, paitsi Herra Jeesus itse. Roomalaiskirje 11, jakeet 1-6. Kysyn siis, ei kai Jumala ole hylännyt kansansa? Ei tietenkään. Olenhan minäkin israelilainen, Abrahamin jälkeläinen ja Benjaminin heimoa. Ei Jumala ole hylännyt kansansa, jonka hän on ennalta tuntenut. Vai ettekö tiedä, mitä Raamattu sanoo Eliasta? Hän syyttää Jumalan edessä Israelia. Herra, he ovat tappaneet sinun profeettasi ja hajottaneet sinun alttarisi. Minä yksin olen jäänyt jäljelle, ja minunkin henkeä he tavoittelevat. Mutta mikä on Jumalan vastaus hänelle? Minä olen jättänyt itselleni 7000 miestä, jotka eivät ole notkistaneet polveaan Baalille. Samoin on tänäkin aikana olemassa jäännös armon valinnan mukaan. Jos kerran valinta on armosta, se ei silloin ole teosta. Muutenhan armo ei enää olisikaan armo. Jälleen kerran, puhuuko hän kuuliaisuudesta Jeesukselle, Kristukselle? Ei. Hän puhuu juutalaisista, jotka ovat löytäneet pelastuksen. He eivät pelastuneet kuuliaisuudesta laille tai lain teoille. Olisiko Paavalin sanoittava lain teot joka kerta, kun hän käyttää tuota termiä teot, koko tämän kirjeen ajan?
Kun luet koko roomalaiskirjeen, hän toistaa sitä uudelleen ja uudelleen. Hän tekee selväksi, että hän puhuu lain teoista. Okei, siirrytäänpä galatalaiskirjeeseen. Ei edes seuralaistani Tiitusta, joka on kreikkalainen, pakotettu ympärileikkauttamaan itseään. Joukkuemme oli kuitenkin soluttautunut valeveljiä. He olivat hiipineet sisään vakoilemaan vapauttamme, joka meillä on Kristuksessa Jeesuksessa, jotta voisivat orjuttaa meitä. Mutta me emme hetkeksikään alistuneet antamaan heille periksi, jotta evankeliumin totuus säilyisi teidän keskuudessanne. Tämä oli Galatalainen 2. luku 3-5. Eli mikä tässä oli ongelma? Oliko kyse abstraktista kysymyksestä koskien ihmisiä, jotka yrittivät olla kuuliaisia Kristukselle? Ihmisistä, jotka elävät jumalista elämää, kun heidän olisi pitänyt sanoa, että kaikki minun vanhurskauteni on saastaisia rättejä, enkä voi tehdä mitään hyvää, ja siksi vain lepään ja sanon, että tulen pelastumaan yksin armosta, enkä aio edes yrittää elää jumalisesti tai olla kuulijainen Kristukselle. Ei, hän puhuu jälleen ympärileikkauksesta. Ne, jotka yrittivät saada pakanat orjuuteen siellä Galatiassa, olivat juutalaisia. Orjuus, joka tuli ympärileikkauksesta ja menemisestä takaisin laintekoihin. Tämä käy selvästi ilmi saman luvun jakeista 14-21. Hän sanoo, mutta kun minä näin, etteivät he kulkeneet suoraan evankeliumin totuuden mukaan, sanoin Keefakselle kaikkien kuullen, jos sinä, joka olet juutalainen, elät pakanoiden tavoin etkä juutalaisten, miksi sinä pakotat pakanoita elämään juutalaisten tavoin? Me olemme syntyjämme juutalaisia, emmekä pakanakansojen syntisiä. Mutta koska tiedämme, ettei ihminen tule vanhurskaaksi tekemällä lain vaatimia tekoja, vaan uskosta Jeesuksen Kristukseen, olemme mekin uskoneet Kristukseen Jeesukseen, jotta tulisimme vanhurskaiksi uskomalla Kristukseen, emmekä tekemällä lain vaatimia tekoja. Eihän kukaan tule vanhurskaaksi tekemällä lain vaatimia tekoja. Mutta jos meidätkin, etsiessämme vanhurskautusta Kristuksessa, havaitaan syntisiksi, onko Kristus silloin synnin palvelija? Ei tietenkään. Jos rakennan uudestaan sen, minkä olen hajottanut, osoitan olevani lainrikkoja, sillä lain kautta minä olen kuollut laille eläkseni Jumalalle. Minut on Kristuksen kanssa ristiin naulittu. Enää en elä minä, vaan Kristus elää minussa. Minkä nyt elän lihassa, sen elän uskossa Jumalan poikaan, joka on rakastanut minua ja antanut itsensä alttiiksi minun puolestani. En minä tee tyhjäksi Jumalan armoa, sillä jos vanhurskaus tulee lain kautta, silloin Kristus on kuollut turhaan. Tässä ei ole edes mitään tulkittavaa. Paavali on selväsanainen siitä, mistä hän puhuu, että edes juutalaiset eivät pelastuneet lain kautta. He pelastuivat armosta aivan kuten pakanatkin, ja nyt kun he ovat tämän viinipuun oksia, niin Paavali saattoi sanoa, en enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Näin jokaisen kristityn pitäisi pystyä sanomaan. Ja nyt monet heistä toki sanovat näin, mutta eivät tee sitä totuudenmukaisesti, koska he ovat edelleen lihassa, joka voi ja elää hyvin. He eivät ole kuolleet itselleen, he eivät ole kuolleet synnille. Galatalaiskirje 3:2. Tämän vain tahdon saada teiltä tietää. Lain teoistako te saitte hengen vai uskosta kuulemisesta? Minusta on järkyttävää, että teologi toisensa jälkeen voi käydä Galatalaiskirjeen läpi, jossa on niin kristallinkirkasta, että Paavali puhuu Mooseksen laista ja ympärileikkauksesta, ja he kaikki silti pelaavat tätä keisarin uusien vaatteiden peliä. Ikään kuin he eivät edes näkisi siellä mitään Mooseksen lakia,
vaikka hän sanoo sen yhä uudelleen ja uudelleen. En lue Galatalaiskirjeestä enempää. Tuossa 3. CD:llä on englanniksi enemmän lainauksia ja jakeita, joista jokainen voi nähdä asiayhteyden tai kontekstin. Mennäänpä Efesolaiskirjeeseen, luvusta 2, jakeet 8 ja 9. Armosta te olette pelastettuja uskon kautta, ette itsenne kautta. Se on Jumalan lahja. Ette tekojen kautta, ettei kukaan voisi kerskailla. Ja nyt luulen, että olemme kaikki kuulleet tämän lainauksen varmaan tuhansia kertoja elämämme aikana. Jae 10. Sillä me olemme hänen tekonsa, luodut Kristuksessa Jeesuksessa, niitä hyviä töitä varten, jotka Jumala on ennalta valmistanut vaeltaaksemme niissä. Ahaa, saatat ajatella, Paavalihan sanoo tässä, että meidät pelastetaan yksin uskosta emmekä tekojen kautta, joten Kristukselle kuuliaisuus ei ole osa pelastusta. Mutta jälleen kerran, hän ei keskustele siitä tässä kohdassa, hän ei kirjoita abstraktisti pelastuksesta. Hän puhuu siitä ongelmasta, ettei pakanoita pitäisi pakottaa lain alle, sillä heti seuraavassa jakeessa hän sanoo: muistakaa sen vuoksi, että ennen te lihanne puolesta pakanat ympärileikkaamattomat. Näin teitä nimittävät ne, joita lihaan käsin tehdyn ympärileikkauksen mukaan sanotaan ympärileikatuiksi. Että te siihen aikaan olitte ilman Kristusta, olitte vailla Israelin kansalaisoikeutta, osattomia lupauksen liitosta, ilman toivoa ja ilman Jumalaa maailmassa. Mutta nyt Kristuksessa Jeesuksessa olette te, jotka ennen olitte kaukana, päässeet lähelle Kristuksen veressä. Hän on meidän rauhamme. Hän teki nuo molemmat ihmisryhmät yhdeksi ja purki niitä erottavan vihollisuuden muurin, kun hän omassa lihassaan teki tehottomaksi käskyjen lainsäädöksineen. Näin hän teki, jotta hän omassa itsessään loisi nuo kaksi yhdeksi suureksi ihmiseksi ja niin tekisi rauhan, jotta hän yhdessä ruumiissa ristillä sovittaisi nuo molemmat Jumalan kanssa ja niin omassa itsessään tekisi lopun vihollisuudesta. Hän tuli ja julisti rauhaa teille, jotka olitte kaukana, ja rauhaa niille, jotka olivat lähellä. Efesolaiskirje 2, 11-17. Mikä on Paavalin pointti tässä? Kyse on siitä, että emme ole pelastuneet lainteoista, vaan että laki on täytetty ja naulattu ristille, ja että se oli muuri, joka erotti juutalaiset pakanoista. Ja nyt se eron muuri on murrettu. Kuten hän sanoi useaan otteeseen, Jeesuksessa Kristuksessa ei ole juutalaista eikä kreikkalaista. Sitten Filippiläiskirjeeseen 3, jakeet 2-5. Varokaa noita koiria, noita pahoja työntekijöitä. Varokaa noita pilalle leikattuja. Todellisia ympärileikattuja olemme me, jotka Jumalan hengessä palvelemme Jumalaa ja kerskaamme Kristuksessa Jeesuksessa, emmekä luota lihaan, vaikka minulla on mihin luottaa lihassakin. Jos joku muu luulee voivansa luottaa lihaan, niin vielä enemmän minä. Minut on ympärileikattu 8-päiväisenä, olen Israelin kansaa, Benjaminin heimoa, hebrealainen hebrealaisista, syntynyt, lakiin nähden fariseus. Mitä hän siis sanoo, kun hän luottaa lihaan, ulkoiseen ympärileikkaukseen? Uskon rehellisesti, että 6. luokan koulutuksen saanut lapsi näkisi tämän ihan ilman vaikeuksia. Se on vasta kun viisaat ja älykkäät saavat sen käsiinsä, he kääntelevät Paavalin johonkin, jota hän ei ollut, ja laittavat hänen suuhunsa sanoja, joita hän ei koskaan sanonut. Kolossalaiskirjeen luku 2, 11-17. Hänessä teidät on myös ympärileikattu, ei käsin tehdyllä ympärileikkauksella, vaan lihan ruumiin riisumisella,
Kristuksen ympärileikkauksella. Teidät on haudattu hänen kanssaan kasteessa, ja siinä teidät on myös herätetty hänen kanssaan uskon kautta. Tämän uskon vaikuttaa Jumala, joka herätti hänet kuolleista. Teidät, jotka olitte kuolleita rikkomuksissanne ja lihanne ympärileikkaamattomuudessa, Jumala teki eläviksi yhdessä Kristuksen kanssa. Hän antoi meille anteeksi kaikki rikkomukset ja pyyhki pois sen kirjoituksen säädöksineen, joka oli meitä vastaan ja oli vastustajamme. Sen hän otti pois tieltä ja naulitsi ristiin. Hän riisui aseista hallitukset ja vallat ja saattoi ne julkisen häpeän alaisiksi, kun hän sai niistä Kristuksessa riemuvoiton. Älköön siis kukaan tuomitko teitä syömisen ja juomisen tai jonkin juhlan, uudenkuun tai sapatin vuoksi. Nehän ovat vain varjo siitä, mikä oli tulossa, mutta itse todellisuus on Kristuksessa. Jälleen hän puhuu tässä Mooseksen laista ja siitä, että juutalaiset tuomitsivat pakanoita, koska he eivät pitäneet lakia. Mainitsinkin siitä, että Raamatun käännökset eivät ole aina täysin rehellisiä, vaan myös niin monet kommentaarit, Raamattu-selityskirjat, Raamatun tietosanakirjat ja Kreikan leksikon sanakirjat ovat epärehellisiä. Koko keskiajan Rooma teki usein tavallisille ihmisille vaikeaksi kuulla, mitä Raamattu todella sanoo, koska he vastustivat ihmisten yhteiselle kielelle käännettyjä käännöksiä. Martti Luther tietysti käänsi Raamatun saksaksi, mutta hän teki käytännössä saman asian, ei vain niin suoraan kuin Rooma. Hän varmisti, että hän pystyi värittämään kaikkien hänen Raamattuaan lukevien näkemyksiä, saamalla heidät näkemään asioita, joita edes ei ollut olemassa. Mainitsin levyllä 1, että hänen johdantonsa roomalaiskirjeeseen on noin puolet niin pitkä kuin koko kirja. Toisin sanoen, hän kertoo sinulle kaiken, mitä Paavali sanoo ennen kuin luet sitä, joten kun luet sen, tulet näkemään jotain aivan muuta kuin mitä Paavali itse asiassa sanoi. Joten toivottavasti nyt voit selvästi nähdä, että kaikki ne kohdat, joita Lutherin opetuslapset niin usein lainaavat ja sanovat, että teoilla, jumalisesti kristitynä elämisellä tai kuuliaisuudella ei olisi osaa Jeesuksen Kristuksen kautta pelastumisessa, on otettu kokonaan erilleen asiayhteydestä. Paavali puhuu Mooseksen lain teoista ja laista, josta hän puhuu pitäisi olla iso L, kun käännämiseen. Martti Luther ei laittanut siihen isoa L-kirjainta Raamatussaan, ja hän sanoi tämän johdannossa, jotta kuulet tämän ennen kuin ehdit edes Paavalin sanoihin. Luther sanoi, totu sitten tähän kieleen ja huomaa, että lain tekojen tekeminen ja lain täyttäminen ovat kaksi hyvin eri asiaa. Lain teko on kaikkea, mitä joku tekee tai voi tehdä lain noudattamiseksi omasta vapaasta tahdostaan tai omilla voimillaan. Ja nyt hän käyttää tässä lakia pienellä älällä ja tekee siitä Jeesuksen käskyjä vastaavan. Luther kirjoittaa, mutta koska kaikkien näiden tekojen alla ja niiden ohella sydämessä säilyy vastenmielisyys lakia kohtaan ja pakko noudattaa sitä, niin nämä teot ovat kaikki hukkaan heitettyjä eikä niillä ole arvoa. Tätä pyhä Paavali tarkoittaa 3. luvussa, kun hän sanoo, ettei kukaan tule vanhurskaksi Jumalan edessä lain teoilla. Lain täyttäminen on kuitenkin sitä, että tekee sen töitä mielihyvin ja rakkaudella ja elää omasta tahdostaan jumalista ja hyvää elämään ilman lain pakottamista. Minulla ei todellakaan ole mitään ongelmaa sanoa, että kyse ei ole vain Jeesuksen käskyjen pitämisestä. Siksi olemme kuvailleet sitä kuuliaiseksi rakkaususkosuhteeksi. Jos vain kuljet ja yrität pitää nämä Jeesuksen käskyt aivan samalla tavalla kuin juutalaiset yrittivät pitää Mooseksen käskyt, se ei tule toimimaan ja tulet epäonnistumaan. Herra Jeesus sanoi, että et voi tehdä mitään ilman minua.
Mutta se ei ole ollenkaan se, mistä Paavali edes puhui sanoen, että hän olisi sanonut kuuliaisuuden ja halun totella Jeesusta Kristusta olisi oman vanhurskauden pystyttämistä. Sen sijaan anna sen vain tapahtua, jos sinulla on uskoa. Se vain tulee ulos sinusta ja teet sen. No, jos kerran näin on, niin miksi niin ei tapahtunut? Saksalaiset uskoivat Lutheria, mutta Saksa ei ole hänen aikanaan eikä koskaan sen jälkeen ollut jumalinen kansakunta. Se ei toiminut, ja evankeeliset kristityt sanovat nykyään samaa asiaa, ja kuitenkin samalla ne, jotka sanovat, että olen pelastettu ilman tekoja, ja siksi nyt teen asioita Kristuksessa ja pyhässä hengessä. Mutta miksi he sitten pitävät Jeesuksen opetuksia vastenmielisinä? Miksi he vastustavat niin ankarasti sitä, mitä Herra sanoi, ja kohtelevat sitä ikään kuin hän antaisi meille käskyjä, joita ihmisten on mahdotonta elää todeksi edes hänen henkensä avulla? Joten jokaisessa Paavalin seurakuntakirjeessä, kun hän puhuu teoista, hän puhuu Mooseksen lain teoista, erityisesti ympärileikkauksesta. Hän ei puhu kuuliaisuudesta Jeesukselle Kristukselle. Ja nyt Paavali esittää pari samanlaista lausuntoa pastoraalisissa kirjeissään Tiitukselle ja Timoteukselle, jotka ovat samanlaisia kuin ne lausunnot, jotka hän esitti kirjeissään näille eri seurakunnille. Ja näiden kahden kirjeen kontekstista ei ole selvää, puhuuko Paavali Mooseksen laista. Oletan, että hän puhuu siitä, koska meillä on koko joukko muita kirjeitä, ja hän sanoo saman asian jokaiselle samaa asiaa käsittelevälle seurakunnalle. Tiitus 1 hän sanoo tämän, mikä on luultavasti tilanne, jossa Paavali esittää toisen lausuntonsa. Kurittomia tyhjänpuhujia ja eksyttäjiä on näet paljon, varsinkin ympärileikattujen joukossa. Heidän suunsa on tukittava, sillä he kääntävät ylösalaisin kokonaisia perhekuntia, opettamalla häpeällisen voiton vuoksi sellaista, mitä ei pitäisi. Onhan eräs heistä, heidän oma profeettansa, sanonut, petturi Kreetan mies, peto ilkeä ahmattilaiska. Tämä todistus on tosi. Nuhtele heitä sen vuoksi ankarasti, jotta he tulisivat uskossaan terveiksi, eivätkä kiinnittäisi huomiota juutalaisiin taruihin ja totuudesta pois kääntyvien ihmisten käskyihin. Ja taas luvussa 3 hän sanoo tämän, jakeet 1-14. Muistuta heitä, että heidän tulee olla esivallalle ja viranomaisille alamaisia ja kuuliaisia, valmiita tekemään kaikkea hyvää. He eivät saa herjata ketään eivätkä riidellä, vaan heidän tulee olla ystävällisiä ja kaikin tavoin osoittaa lempeyttä kaikkia ihmisiä kohtaan. Olimmehan mekin ennen ymmärtämättömiä ja tottelemattomia, olimme eksyksissä, monenlaisten himojen ja nautintojen orjia. Elimme pahuudessa ja kateudessa, vihattuina ja toisiamme vihaten. Mutta kun Jumalan, meidän pelastajamme, hyvyys ja ihmisrakkaus ilmestyi, hän pelasti meidät. Ei vanhurskaudessa tekemiemme tekojen ansiosta, vaan laupeutensa tähden uudesti syntymisen pesun ja pyhän hengen uudistuksen kautta. Tämän hengen hän vuodatti runsaasti päällemme vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen kautta, jotta me, vanhurskautettuina hänen armostaan, tulisimme iankaikkisen elämän perillisiksi toivon mukaan. Tämä sana on varma, ja tahdon sinun teroittavan näitä asioita, että ne, jotka uskovat Jumalaan, olisivat ahkeria tekemään hyvää. Se on ihmisille hyvää ja hyödyllistä. Mutta vältä tyhmiä väittelyitä ja sukuluetteloita, riitoja ja kiistoja laista, sillä ne ovat hyödyttömiä ja turhia. Karta harhaoppista ihmistä varoitettuasi häntä kerran tai kahdesti. Sinähän tiedät, että tuollainen ihminen on joutunut harhaan ja tekee syntiä. Hän on tuominut itse itsensä. Kun lähetän luoksesi Artenaksen tai Tykikoksen, tule nopeasti luokseni Nikopoliseen.
sillä siellä olen päättänyt viettää talven. Varusta lainoppinut Zenas ja Apollos huolellisesti matkalle, niin ettei heiltä puutu mitään. Oppikoot meikäläisetkin tarpeen vaatiessa tekemään hyviä tekoja, etteivät jäisi hedelmättömäksi. Ja nyt veikkaukseni on, että kun Paavali tässä julistaa hengessä, että pelastuksemme ei tapahtunut vanhurskauden teoilla, joita olemme tehneet, hän puhuu Mooseksen laista, mutta en suinkaan olisi dogmaattinen sen suhteen, koska huomaamme, että hän puhuu menneisyyden aspektista. Hän sanoo, mutta armonsa mukaan hän pelasti meidät uudesti syntymisen pesun ja pyhän hengen uudistuksen kautta, ei meidän vanhurskaiden tekojemme kautta. Kukaan ei tule kiinnittymään tähän Jeesuksen Kristuksen viinipuuhun oman vanhurskautensa avulla, vaan Jumala pelasti meidät, eli pelastuksen menneisyyden puoli, täysin ilman lain tekoja ja myös meidän oman kuuliaisuutemme ulkopuolella. Jälleen, kuten olemme sanoneet, hän vaatii vain, että uskomme, että teemme parannuksen jumalattomasta elämästämme ja synneistämme, että saamme uudesti syntymisen pesun. Ja tämä saa meidät tulemaan oksaksi Herran Jeesuksen viinipuuhun. Emme ansaitse sitä, emmekä myöskään tulevaisuuden näkökulmaa pelastuksesta. Mutta Herra Jeesus teki sen niin selväksi, meidän täytyy noudattaa hänen käskyjään, jos aiomme jäädä tähän viinipuuhun. Tottelevaisuus ei liittynyt siihen, kun liityimme siihen puuhun kiinni, mutta se liittyy varmasti siihen, että pysymme siinä viinipuussa. Luulen, että tämä on kontekstia tai ajatus, kun Paavali kirjoittaa Timoteukselle. 2. Timoteus 1. luku 8 ja 9. Älä siis häpeä todistusta Herrastamme, äläkä minua, hänen vankiaan, vaan kärsi kanssani vaivaa evankeliumin tähden sen mukaan, kun Jumala antaa voimaa. Hän on meidät pelastanut ja kutsunut pyhällä kutsulla, ei meidän tekojemme, vaan oman suunnitelmansa ja armonsa mukaan, jonka hän antoi meille Kristuksessa Jeesuksessa ennen ikuisia aikoja. Jälleen Paavali puhuu tässä pelastuksen menneisyydestä. Me emme pelastu tekojemme perusteella, tai kukaan meistä ei olisi tässä Jeesuksen Kristuksen viinipuussa, vaan armon kautta. Loppusanat. Ensiksi haluaisin muistuttaa, että tämä viestini ei ole aivan valmis, ennen kuin olet lukenut pyhät kirjoitukset, jotka ovat levyllä 3. Näissä 2 äänikirjassa pyhät kirjoitukset on käännetty Raamattu kansalle käännöksestä, mutta levyllä lainatut kirjoitukset ovat suurimmilta osin tavallisesta King Jamesista, joka on itse asiassa vuoden 1769 esitys. Levyllä 3 olen palauttanut ison L-kirjaimen sanan laki, kun se puhuu Mooseksen laista. Korostan, että levyllä on erittäin tärkeitä kohtia hebrealaiskirjeestä ja ilmestyskirjasta. Toivoisin, että tämän tutkimuksen ja 3. levyn lukemisen jälkeen sinulle olisi yhtä selvää kuin minulle, ettei pelastus ole kertaluontoinen tapahtuma. Siinä on menneisyyttä, nykyisyyttä ja tulevaisuutta, ja malli, joka parhaiten tiivistää kaiken, mitä Uusi testamentti opettaa pelastuksesta, on malli, jonka Herra Jeesus itse antoi meille pysymisestä päivästä toiseen oksina hänen viinipuussaan. Pitäisi olla selvää, että olemme todella pelastuneet Jumalan armon ansiosta, mutta Kristuksessa pysyminen tarkoittaa kuulijasta rakkaususkoisuudetta hänen kanssaan. Meidän täytyy uskollisesti ylläpitää tätä suhdetta häneen koko loppuelämämme kokeaksemme pelastuksen tulevaisuuden puolen, toisin sanoen päästäksemme lopulta taivaan valtakuntaan. Ja Jumala antaa meille voiman tehdä niin, jos todella rakastamme häntä koko sydämestämme, mielestämme ja sielustamme.